Ja löydät sen muuten alle sen koneen. Otto Gideon 2, Bertta Celsius Bertta, tässä OJ 2, Arne Faara. No niin, kuulen 2 Arne Faaraa. Harjoitussanoma. No niin, valmis vastaanotto. Kiireellisyysluokka T. Tässä ryhmällä, kun siinä mun kortissa osoite, niin näkee osoite, niin kyllä saman Palausluokka julkinen. Julkinen. Sanoma. Harjoitussanoma. Harjoitussanoma. Ei palon alkuja. Toistan. Ei palon alkuja. Joo, palon alkuja puitteita. Ja piste. Tehostettu valvonta. Piste. Tehostettu valvonta piste. Niin, ollaan kuultu tuossa. Sanoma loppu. Entäs nämä niin sanotut Sanomanumerot? sanoma numero, lähtevä numero on 1 ja 06 07 0607, niin. 1003. No niin, annepas vielä lisää kutsu. Oho, OJ2 Kallefari X. Eli 3 Kallefari X. Joo, ja vastaanottaja on sitten Lähettäjä on sanoman antaja VS-päällikkö Kalle Kankkunen. VS-päällikkö Kalle Kankkunen. Kyllä. Eiköhän tämä liene nyt kutakuinkin vielä. Sitten täytyisi sanoman lähettäjä. Sanoman vastaanottaja vielä löytää. Sanoman lähettäjä on OJ2 Kallefari X. Ja lähettäjä, eli sitten, joo, no niin. Hanasaari on lähettäjä. Tämä tilanne tässä. Se on kuitettu tällä osin, oikein 2 PCV. Selvä, loppu. Tää pitää sanoa. Kyllä se koneessa tarpeeksi. Käydään vähän läpi. Joo. Eli tätä ei anneta vasta sitten kun ne pyytää tämän numeron. Joo, no se pitäisi sanoa näin, että turvaharjoitus, sanoma.